Ryypätti 7 vuotta, hän sai lahjaksi kirjan, joka hänen elämänsä täytti. Pieniä madonlakkeja, oransseja, makoisia, melko mauttomia. Ja hänen ainoa toive on voida olla sienestäjä, joka nuoren suunnan näytti. Hänen viimeinen reissu päätyi putkan nurkkaan, koleaan. Hän yksin polkuja tallaa, mukanaan sienikirja, joka suunnan näyttää. Hän sienestäjä on ikuinen. Pussi täynnä sieniä, kirja viattoman näköinen ja vähän suklaata, jos sen pari autoa romuttaa. Ei sienestäjä tästä välitä ollenkaan. Pian oli 17 vankilasta karannut kylähullu. Hän löysi kirjankin viimein, vaan nappuista tulivat hänen mieleen. Hän yksin polkuja tallaa, mukanaan sienikirja, joka suunnan näyttää. Hän sienestäjä on ikuinen. Pussi täynnä sieniä, kirja viattoman näköinen ja vähän suklaata, jos sen pari autoa romuttaa. Ei sienestäjä tästä välitä ollenkaan. Yksin polkuja tallaa, mukanaan sienikirja, joka suunnan näyttää. Hän sienestäjä on ikuinen. Pussi täynnä sieniä, kirja viattoman näköinen ja vähän suklaata, jos se pari autoa romuttaa. Ei sienestäjä tästä välitä ollenkaan. Hän yksin polkuja tallaa, mukanaan sienikirja, joka suunnan näyttää. Hän sienestäjä on ikuinen. Pussi täynnä sieniä, kirja viattoman näköinen ja vähän suklaata, jos sen ilman sieniä tallustaa. Silloin ei oo sienestäjä ollenkaan. Onks tää se sieni? Älä nyt herran jumala sitä syö. Tuo valkokärpe sieni. Malka. Tää on se. Vittu sä Hessu oot tyhmä.